Wazarg! Ja niin eteenpäin. Aika laittaa Cave Story pakettiin. El bagettos. That's what we do. Toivottavasti tää nyt ei oo pilannu mun saveä. Kun mä edes comebackasin sen lopun kanssa. It should be fine. It should be fine. Prefab house, kyllä. Kaiken järjen mukaan sen pitäisi antaa mennä sinne nyt. Kaikki räjähtelee ympärillä. Vai se olisi booked? It's fine. Mä en tiedä, jos mä henkisesti valmis. Kenes vika se on, että jätät striimin päälle sen taustalla samaan aikaan, kun teet töitä. Voit syyttää vaan itteäsi. Siellä olisi kuule montusta alas ja siellä olisi viimeinen super secret ending mesta edessä. 290 counter is activated. Mä en oo pitkä aikaa pelannut tätä, että voi mennä. Niin joo. Niin joo, se menikin näin. Niin ei kauan aikaa mennä. Nyt mä en kyllä muista, miten toi pitää vetää paljon pienempiä. Ihan pieniä baby stepsejä sinne. Hyvä. Oskaan tätä pitää treenata vähän ennen kuin vetää striimiin suoraan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Two hours later. No niin. Eli mä veritän koko pelin uudestaan alusta läpi tänne ihan vaan sen takia, että mä saan ton lifebotin tätä varten. Se on sen arvosta. Ja sit koska heti kun mä sain sen käyttöön, niin mä vedin ensimmäisellä yrityksellä läpi.
ei välttämättä mene ihan ensimmäisen yrityksen nyt, mutta on niin saatanan monen RNG-helvetti, että ei mitään rajaa, mutta kyllä se siitä. I shall overcome. Tää saada tää pelipakettiin vihdoinkin. Pitää taas katsoa kaikki nää. Lifebotin käyttäen siitä saa kerran healthit täysille. Mä käytin sen viimeksi ihan läpällä melkein siinä tohtorissa. Saat vaan yhden semmosen koko pelin aikana ja mä käytin sen. For lulz. Hokasin, että näitäkään ei tule loputtomasti, jos sä oikeesti käytät aikaa noiden tappamiseen. Sitten siinä on tietty kohtalaas, kun niitä rupee spawnaan lisää. Niin kuin nyt, esimerkiksi. Saman tien 40 HP:lla. Ei voi pelaa rakettiliigaa ennen kuin tää on tehty. On pakko saada tää Cave Story pois mun systeemistä. Pelasin tätä vielä yömyöhään ja aamulla heti ensimmäinen juttu, mikä mä tein, niin pelasin tätä. Näin jälkikäteen ajateltu, mä olisin ehkä treenata ennen sitä edes streamia, mutta se olisi helpottanut. Sitten mä olisin ehkä päässyt niinku siihen puoleen tuntiin, mitä mä kuvittelin sillä ensimmäisellä kerralla. Täydet HP tässä vaiheessa. Not bad. Kyllä mä olisin voinut tän tallentaa ja lisätä vaan siihen yksikseni, mutta sit kukaan ei ois uskonut mua, ellei mä pelaa tästä streamissa läpi. It must be done. Ei tässä edelleenkään mitään ennätysaikoja välillä, mutta on silti aika harvinaista tässä vaiheessa, mä oon täydet HP:t vielä. Yeah.
välttämättä ihan koko yötä sanois, mutta... Jonkun verran. Tää on sneaky daystream sen takia, että mä saan tän nyt pois päiväjärjestyksestä, ja mä voin editoida sen videon sitten. Taas pitää sisältää joku 2 tuntia rocket speedillä sinne. Saasko täydet HP? Joo. Tästä on hyvä lähteä. Täysillä HP:lla. 32. 32 rakettia. Ja sit mulla on vielä se lifebotti vielä siellä. Et mulla on periaatteessa 110 HP:ta jäljellä. Nyt jos mä en edes tarvii sitä lifebottia, niin... Tulee aika solti, koska... Mä vedin tähän koko peli uudestaan ihan vaan sitä varten. Okay. I'm Ballos long long ago, I allowed my drive for magical power to happen to happen to derp to derp. Fuck you. Honey? Voi tulla, jos tää menee hyvin, niin tästä tulee nopeampi kuin siitä, mutta se oli just alle 8 minuuttia. I will kill you! Fuck you, Ballos. Hoppa. Kaks ihan turhaa hittiä. Otin vielä hittiäkin siitä. Sanoin, että Ballos meni ihan päin vittuun. Ei se nyt ihan päin vittuun mennä, jos mä pääsen tänne. Viime kerralla meni paremmin kyllä. Tämä on se optimaalinen, jos sä pääset tonne silmään suoraan. Sitten se ampuu molempiin silmiin ja sitten tekee periaatteessa tuplalämää. Uskokaa tai älkää, se ei lopu vielä siihenkään. Pallo se ei lopu koskaan. Tää on sentään huomattavasti helpompi. Uskoiko, että älkää se lopu vielä siihenkään. Vattu vielä turhaan lämää.
get the fuck out of here! Se meni huonommin kuin viimeksi. Fuck this game. Fuck my life. Mut oi siin. It stopped. The island has stopped falling. Was the negative power weakened with this defeat? Niin, miksei tää eilen mennyt näin hyvin? No, siksi koska mun piti giddata goodex taas. Mä oon unohtanut, miten vaikea tää oli. Ja piti saada taas vanhat Cave Store-skillit kohilleen. Was the negative power weakened with this defeat? I don't really get it, but whatever, maybe our work here is finally over. Eli tää on se niinku siis paras ending. Can't breathe. What? Hot, I hot, so painful. The wall! Hell, can't breathe, so hot. We are both going to be crushed in here. Ja sitten tulee huzzaa! Balrog to the rescue. There you are, just like Misery said. You came here to save us. Hold on tight. Here we go! Wah! How's your head? A little beat up? Vihdoinkin! Close. Such a narrow escape. I thought I was scrap metal this time. Looks like we owe you yet another one. There's no need for that. I did what Misery asked. Misery? As in that witch? Yep. Doesn't she hate us? Wait, don't you hate us? You two defeated Balos. Our curse was lifted thanks to you. Misery and I no longer have to listen to orders from anyone. I thought you were a bad guy, but it was just because of the demon crown. We asked for it. You have to remember, it was Misery who had Balos make the crown. Eh? Really? I didn't know that. And now... Now? What are you gonna do now? I can take you anywhere. Well, since you asked, our mission is complete, so I want to live somewhere calm with a nice view. Pardon me, but... Yes? Can I go with? Sure, all three of us, we can live together for sure. Really? You can even pick the spot where we all live. But take us some place nice. Gotcha. Alright, hang on tight! Bestest, bestest of the best endings. Hyvä, että meni nyt ensimmäisellä kerralla. Saa uusia kuvia. Saa täydelliset krediitit. Aikaisemmin siinä ei ollut palloksia ja sun muita siinä. Kredites. Ekalla kerralla. That's what I do. Ihan ekalla kerralla. Eikö mennyt muuta 17 minuuttia tähän striimiin? Kiitti. Näitä piti mennä eilenkin niin kuin ensimmäisen kerralla, mutta... No niin, elämän karutti. Mä oikeesti kuvittelisin, että mun mielessä niin kuin siis... Mä annoin puoli tuntia annoin silleen niin kuin ylimääräistä aikaa tälleen näin, että jää, kyllä tää tästä menee ja katon niin kuin... Mä oon ennenkin vetänyt tänne, mutta... Jenga's brotherful younger brother Balos. Tee. Loads about.
tota mä oon aika vähän toivon. From One Many, Polish. Puolalaisia. Tässä pelissä on puolalaisia. Rolls Along the Walls, Rolling ja Vox Passage Delete. Tässäkin tulee vielä sitten noin Sanctuary Boss. Veti tän läpi nyt sit ihan niinku kunnolla kunnolla. True Heroes Meet Red Ogre. Swollen Mech Heavy Press ja Heathen Madness Made Flesh Palos. Muuten on aika pitkälti sama endingi sitten. Paitsi et lopussa tulee vielä ihan sitten. Plus nää Miseri jäi sinne hengailemaan sinne saadulle. Why not? And you! And me! Thank you very much. Cave Story the end. Nyt vihdoinkin ihan niinku oikee ending. Bestest of the endings. Nyt on taas tullut pelattua Cave Story läpi. Nyt mun ei tarvista varmaan jokin 3-4 vuoteen ajatella taas uudestaan. Tuli vaan tehtyä. Good for me.